Keskiviikkopäivä. Niin se on. Kyllä vaan mukava taas tulla töihin. Keskiviikkopäivä ja 624 vuoro. Huomenta kaikille. Ja Harrin kanssa tässä päivä saa tai itse asiassa 24 tuntia touhuilla. Että saa nähdä mitä päivä tuo tullessaan. Vuoropainikon ominaisuus, tätä ruvetaan kohta kuule jakamaan käskynjakua, mutta eihän se vielä kello tietenkin 8 oo. No niin, vuororaportti olisi pietty ja seuraavaksi lähdetään kahtelemaan, että löytyykö meidän ambulanssia hallista, että onko se tullut siinä. Kahtelemaan päivää askareita. Tämähän on tyhjän näköinen. Eihän täällä on työkaluja ollenkaan tallissa. Eikö varaa auto? No, eikö se auto, lähdetään kahteleen pyykkihuoltoa ja kyllä tämä on mukavaa tämä työnteko. Olisiko täällä mitään? Parit kamppeet olisi kunneeseen. Sillä viisistä. Katsotaanko täällä edellinen vuoro jättänyt meille mitään. Kyllähän täällä on limpattavaa. Täällä se on Ismo töissä. Kyllä. Jostakinhan se on vitsa väännetty. Suoritin puhistusta herjailee. Mistähän se oli se pukista alempi. Alempi suodatin pitäisi puhistaa. Alempi suodatin puhistaa tuosta värmeistä. Harvoin sitä on palakaa saanut tämmöisestä pyykkihuoltohommista, mutta välillä sitä tulee tästäkin. Kotona siitä ei kyllä makseta, niin sen takia ne jääkin tekemään. Sitten ruvetaan kahtelemaan. Tehdään nämä toisen auton vastuualueen työt. Henkiä, niin ei nyt kerki. Vähäksipä nuo oli käynytkin Xl:n kamppeet. No niin, aloitetaanpa sitten alusta. Sehän alkaisi olla pyykkihuolto hoidettu ja sitten seuraavaksi lähdetään aamun ensimmäiselle välikahveille. Eihän tästä muuten mitään tule, jos ei kahvia saa. Sillä lailla. Katsellaanpa sitten mitä meidän jääkaapin lämpötiloja. Puumerkki. Sitten
Täällähän on lämmintä 21,6. Sitten katsellaan vähän lääkkeitäkin meillä on tuolla ja tulos 3. Joo. Kyllä. No niin, sinähän rupeaa olemaan päivän työt siltä osin tehty, mitä tähän aikaan voidaan tehdä, kun on toinen meidän auto keikalla. Mehän ei pystytä enempää oikein tässä tekemään. Ja sitten meillä on kahvitauko. Tästä kun saadaan auto tänne, niin päästään tosi toimiin. Otetaan ovilukko, ettei kukaan pääse meidän lääkkeelle. Ja voisin sitä vähän kahtella jo työkamppeita valmiiksi, niin saa sitten nostaa autoon, kun ne tulloopi. Nyt on hyvä kysymys, että mihin se on nostettu. Siinähän se. Nyt otetaan tuolta vähän suojaliiviä, oikean kokoista valmiiksi. Se oli siinä. Kennethän täällä olikin ja nostetaan nuo tuohon. Vielä höyryä, niin sittenhän se on hyvä. Sitten ei muuta kuin odotellaan tässä ambulanssin saapumista, että päästään sitten päivää seuraavaan työhön, että päästään ambulanssin pesuhommiin. Se olisi päivän ensimmäinen ensihoitotehtävä suoritettu ja potilas saatu turvallisesti lääkärin vastaanotolle. Ja nyt sitten lähdetään hakemaan ruokaa, että jaksaa miehekin painaa aamuun asti. Käydään hakemaan halpahallista ruokaa, niin Ismo jaksaa taas olla ahkerana. Ei sitä ilman ruokaa koko päivää. Ja lähes koko vuorokausi pitää mennä ilman ruokaa, niin siitähän ei tule mitään. On hyvä, että jaksaa aamua ahdetta. Jälkiruoka pitää syödä ensin, että jos sattuu keikka tulee, niin ei jää vaan syömättä. Ostoskassiin esittely. Mitä me löydettiin kaupasta. On rahkaa ja
maitoa ja vähän sähköjuttua ja apinalle banaania. Sitten on vähän tomaattia ja kurkkua ja keittokinkkua, niin jospa niillä näillä vuoron loppuun pääsisi. Toivottavasti ainakin. Otetaan banaania ja otetaan maitoa hörppy päälle. On tällä ehkä jotain muutakin ennestään. Metsästään pihvi sienikastikkeella gourmeita. Laitetaan mikroon, niin saadaan siirrettyä nälkä toiseen taloon. Kyllä tulee hyvää. Ei voi ollako hyvää. Tämä ei ole se Saarioinen, missä lukee, että meidän äiti tekee teidänkin äidin ruuat. Tämä oli Atri. Sitten vähän voikkosta, niin eiköhän tämä tästä. Pari banaania otetaan autoon ja nuo laitetaan vielä tähän. No. Jaha, joko se on bon appetit. Kyllä se on niin lämmintä jut. Että. Kyllä sillä on maukkaat. Itse kerätyt sienet on kastikkeeksi laitettu ja itse pilikotut uudet potut ja leivottu itse jauhelihaa, pihvit ja kaikki. Kyllä ai että. Sitten vähän maitoa. Ei muutakaan syömään. No niin, Harri, ruvetaanpas tekemään näitä tilaushyllytystä. Tuli Medkitiltä näitä tämmönen aikainen joululahaja meille. Saadaan ruveta oikein urakalla näitä hyllyttelemään. 2, 3. Kuinkahan niitä pitäisi olla? 4, 5. Nehän oli kaikki siinä. Sitten täällä olisi täyspaketti. Lasten 20. 10 ja 20. Lasten. Kastus tehty. Tuotaanpa mihin päästään lähettäisi tällä. Kokkolaan lähettäisi. Kiireellinen ensihoito tehtävä. Joo, tää mennään eikä mene. Ratkautamme heti matkalle, niin päästään lähtemään.
No niin, potilas on saatu onnellisesti Kokkolaan. Hei. Seuraavaksi ruvetaan puhistelemaan autoa ja sen jälkeen lähdetään kahville. Ja jaksetaan painaa duunia aamuun asti. Koska töihin me on tultu eikä nukkumaan. Pyyhkästäänpä laitteistot. Potilaalta on mitattu arvoja koko matkaa ajaa. Oli vähän hengenahistusta ja kipiäkin oli. Ja tuossa kohta aletaan ottaa mittauksia autostakin, kun autokin vähän temppuudun. Aletaan ottaa siltäkin vähän vitaaleja, miltä ne näyttää. Onko tämä aivan vaihtokamaa ajoneuvo, joo. No niin, Kokkolassa käyty ja välineiden täydennys ja sen jälkeen miesten täydennys. Jaksetaan taas painaa duunia. Jos ei syö, niin ei jaksa. No niin, kello olisi 8 illalla ja tähän pitää lähteä käymään autonpesuhommissa vielä päältä pestä autoja. Sitten sen jälkeen meillä on vielä vähän tarkistella, että autossa on kaikki kamppeet. Kamppeet, jos sattuu yöllä tulemaan kutsua keikalle. Niin. Joo, 632 lopetti tältä päivää ja koko Kalajoen turvaamisvastuu on siirtynyt meidän yksikölle. Mutta sehän vaan meiltä pohjilta onnistuu. Ei tee tiukkaakaan. Saadaan vaan tärkein kalustot kuntoon auto, että päästään sillä ja sillä kehtaa liikkua. No. Päivähän meillä on ollut rauhallinen, muutama keikka ja katsotaan mitä yö tuo tullessaan. Tässä samalla vähän hoitovuoron vaihto tässä näin ilta 8 aikaan. 12 tunnin jaksossa tehdään. 12 tunnin jaksossa tehdään näitä hoitohommia. Yhdessä tietenkin asiat päätetään, mutta kuskin vuoro vaihtuu. Ja mikä se on mukavampi aloittaa tämä kuskin vuoro, mutta kuin auton pesu. Sillä lailla ja sitten auto pois käynnistä. Levitellään ensin vähän pesuaineita ja sitten ruvetaan kahtoon. Tämähän itse on yllätys tyhjä taas. Tyhjä. Jos meillä on tuolla on pesunestettä. Eiköhän se riitä vähäksi aikaan. Laitetaan korkit kiinni. Sitten tänne pitää laittaa vähän paine ilmi. Aukastaanpa tuo. Sitten katsellaan vähän mittari. Noin.
niin, ambulanssi on pesty ja oli normaalia likaisempi. Edellinen vuoro oli kans saanut auton likaisena, niin oli vähän päässyt pinttymään. Mutta nyt kiiltää ja on hyvä lähteä seuraaville tehtäville. Ja nyt tässä vielä vähän sen tarkistellaan ja täydennellään auto, että on varmasti kaikki tarvittavat. Hanskoja ainakin pitää hakea lisää. Vaikka eihän nämä isot miehet kyllä SK-hanskoja tarvi, mutta onpa seuraavalle vuorolle sitten. Se laitetaan sinne. No niin, siinäpä sitten on lääkkeet. Sitä tietenkin tarkistettiin jo tuossa aamulla. Katsotaan nyt varmuuden vuoksi, että onko muistettu lääketarkistusta tehdä. No ne katsotaan nyt. 9. 2 ja 3. Yhdeksättä ja 21 ja 24. No, sitten ei muuta kuin laatikot ja reput kiinni ja lähdetään pitää yläkertaan valmiutta. Mitäs meiltä harjoaa sitten, kun meille jos tulee nuo, että voidaan ottaa serpit ja muut tämmöisillä laitteilla. Sitten niitä otetaan. Onko sitä mieltä, että sitä ruvetaan ottamaan oikein niin näyttää? Sitten niitä ruvetaan ottaa. Tää testi meni läpi. Meillä on toimivat. Meillä on toimivat laitteet ja vieläkö saadaan toimivat miehet, niin tässä ei ole mitään hätää. Ja miehethän toimii niin kuin unelma. On laitteet testattu ja kaikki, niin nyt voidaan hyvillä mielillä laittaa kengät naftaliiniin ja vaihdetaan sisäkengät ja lyödään ovet lukkoon tuonne varastoon. Ja sen jälkeen lähdetään tuonne yläkertaan pitää valmiutta. Kyllä, laitetaan valomerkki tähän huusholliin nyt. Ruvetaan kohta iltapalan tekoon vähän salaattia siinä. Nukkumattia sitten. Katsotaan tässä vielä meidän yksikölle kuuluu tämä keittiö siisteyden ylläpito, niin katsellaan, että kaikki on kunnossa. Mikäpä siinä kun on ollut ahkerat miehet, niin onhan ne kunnossa.